nyt menee? No mä menen vähän taaemmaksi vielä, että mä saan ne kunnolla. Ai se on noin lähellä. Check. Noniin. Kaikki ok. Joo. Lussaa kiinni. Uhuhu! Ihan törkeä hyvä. Oi. Vittu mahalaaks, vittu! Tonne jonnekin se. Ei vittu! Asia meininki. Mihinkään se lensi renki? Turvatyyny. Hän koirat meni. Se on siellä metä. Pitkällä. Tossahan toi jo.